No niin, ja lähdetään sitten kolmanteen bändiin. Ja bändi tulee muistaakseni Meksikosta vai Perusta, jommin kummin. Bändin nimi on Chaptan, Chaptan. Ja kolmas levy, albumin nimi on Complete Intrae, joka on hyvin mieluisat kitarat, runsaasti bassoa, mahdottoman hyvät tuommoiset kohtaavat tuommoisen sanottaisiko eteläamerikkalaiset lyömäsoittimet ja ranskalaisen metallikomboyhdistelmä. Tämä jylisevä sekoitus musiikista on vaikutusta yhdistetty niin odottamattoman impulsiiviseksi ääni taustaksi. Luen tämän nyt siis ihan ranskalaiselta saitilta ihan pikkasen niin kuin saatetekstinä. Ottakaa se huomioon. Äänimaa Chaptan lisää uuden jännittävän puolen metallikenreen tällä tulisella ääniyhdistelmällä. Eli yhdistellään niin kuin death metallin, melodiset death metallia ja sitten Meksiko, tai siis afroamerikkalaisista, eteläamerikkalaisilla soittimilla näin sanotusti. Siis tulisella ja ääniyhdistelmällä. Näin tehdessään Chaptan vapauttaa todellisen elementtivoiman, ikään kuin bändit, kuten Tarkruaglit ja Amon Amarttia, In Flamesia, Mesuakkia, Scansymmetryä ovat niin kuin sanottako, että ne on niin kuin synkän viidakkomusiikin tapasta, mutta instrumentaalit ihan samanlaista kuin Amon Amarttia kyseiset, mutta sitten taas syvyyksistä tämmöinen eteläafrikkalainen soundi. Vuodesta 2011 lähtien pariisilaiset, he ovatkin ranskalaisia, pariisilaiset metallipäät juhlivat soundia, kun bändi on ollut jo kiertueen raskassarjan, kuten Nileen tai Suffocationin kanssa ovat tehneet roundia. Complete Intrae kappaleessa Chaptan juhli helvetin rouheita tinkimättömällä soundillaan 11 kappaleen aikana. Complete Intrae herättää mesoamerikkalaisten kansojen kolossonin ja espanjalaisten valloittajien toimesta semmoisen omanlaatuisensa musiikin. Tässä on heavy metallia, maotsin tyyliä, melodellista death metallia, metallia ja niin kuin sanoin. Ensimmäinen EP Eleven oli 2013, toinen albumi 2015 Kiss of the Collection ja sitten Euroopan rondi kiertue ja 2018 Nine Levels. Eli tässä on diskografiaa vähän bändistä. Ja sitten tästä bändistä niin kuin kaiken kaikkiaan näitä biisejä, mikä niin kuin on varmaan tämän niin kuin Chaptan ja tosiaan Complete Intrae on levy ja ranskalaisia ovat kyseinen bändi ja sen verran piti saada tekstiä vähän, että nyt jollain tavalla osasin kertoa. No itse biisit, Lianden The Lost, helvetin hyvä alkaa semmoisella vähän erilaisella tunnelmaisella melodisella death metalle kuin yleensä. Ei mitään ihmeellistä, ihan normi meininkiä. Sitten Valladolid on sitten taas vähän semmoista niin kuin pikkusen erityyppistä meininkiä. Ja hyvinkin tällaista uskallan soittaa niinku pikkupätkän. Siinä pieni pätkä teille kyseisestä bändistä ja tosiaan Leading the Lost, Valladolid ja sitten Borset Conversion. Borset Conversion ehkä on sellainen ihan ok biisi ja sama myös nelosbiisi Madman. Heart of the Darkness ei oikein meikäläiselle toimi, mutta toisaalta ihan hyvällä meiningillä kaikki nämä biisit, siis sanotukset, niin kuin myös sitten jos mietitään Road to the Affair tai 1521 ja Bogoga. Eli ollaan semmoisessa
eteläamerikkalaisessa tunnelmissa. Des Cannibales on helvetin hyvä biisi suorastaan, tämmöistä ranskalaista death metalli vivahteita kautta. Siis onhan tässä yhdistetty niin kuin sitten kymppibiisi Anaka Koana. Niin tota, onhan tässä yhdistetty tietysti tuommoista Amon Amart ja Dark Rita Groagliti ja niiden kanssa sitten ja niin sanotusti sotketaan eteläamerikkalaista soundia. Levy on kyllä ihan hyvä, Inherited Chaos, että kyllä tämä niin kuin 3/5 on, ja niin kuin Zaptan on mulle ihan uusi, mutta täytyy sanoa tälleen uutena tuttavuutena, niin ihan menevää ja toimivaa. Voin suositella, että jos tuommoinen Zaptan, niin kuin tuommoinen eteläamerikkalainen soundikant-ala, Amon Amarttia siihen lisättynä soundiltaan, niin muutamat biisit on ihan mukiin meneviä, mutta on tietysti sitä semmoista heikkouttakin. Ja kyseessähän on oikeasti marginaalibändi, että tämä ei ole mikään mainstream, eli ei mikään kuuluisa. Mutta tosiaan erittäin hyvä kuuloinen levy ja tuota, suosittelen lämpimästi kuuntelemaan, että jos tämmöinen melodinen death metalli tuntuu toimiva. Tässäpä tämä on ja tuota, seuraavaksi sitten varmaan tuleekin ensimmäinen. Tänään on tullut muutama levy julkaistu, niin tuota, kuuntelenpahan ne tuossa huomenna ja tuota, varmaan sitten teen niistä myös arvostelut. Kyseessä on melodellista death metalli, doom death metallia ja on siinä vielä muutama viime vuodenkin levy kyllä tulossa. Kiitos ja näin.